Kaikki paikat särjentää ja hajotetaan. Pakolaiset huutaa ähälämiä painaamaan. No eilen aamulla luuttusin kuset, mutta aatalu hissistä ja illalla tää C-portaan neekeri suolisti sijaan tonne mankeliin. En tiedä, olisiko joku kippuri tai joku niitten juhla, en tiedä mitä tässä luulet. Vaikea sanoa. Ota tolppa syliks. Niin me ollaan tän Irjan kanssa kaverattu pari vuotta, kun tässä samassa rapussa asutaan. Kai oot jotain ääniviestiä sinne saanut äitiltä tai veljeltä. Mut se lehmä taas lipittänyt kaikki mun bisset. Vittu noin nyt kyllä puhuu äitis kuulee. Aika on kovaa kieltä noin.